Mutta siis juuri se, että jotenkin tulee vähän siis se semmoinen fiilis, että huomaisiko kukaan, jos mä oisin vaan pois täältä. Ja muistan, kun eräskin opiskelija, niin kuin se jotenkin aika karulla tavalla jotenkin sanottikin, että jos mä nyt jäisin opinnoista pois, niin ensimmäinen taho, joka huomaisi sen, olisi Kela. Tervetuloa Anniina. Haluaisitko kertoa vähän itsestäsi ja mitä teet? Kyllä voin kertoa. Kiitos. Eli mä oon tosiaan Anniina Lindberg ja työskentelen Nyyti ry:ssä asiantuntijana. Nyyti ry on tosiaan valtakunnallinen yhdistys, joka edistää opiskelijoiden mielenterveyttä. Mä toimin tällä hetkellä vapaaehtoistoiminnan asiantuntijana ja kehitän meidän vapaaehtoistoimintaa, mutta opiskelijoiden yksinäisyyden parissa on työskennellyt aika pitkäänkin. Eli meillä oli myös sellainen 3-vuotinen hanke tuossa äskettäin ja päättyi sitten vähän aikaa sitten ja toimin siinä hankepäällikkönä. Ja tässä kyseisessä hankkeessa oli tarkoitus löytää keinoja, miten vähennetään korkeakouluopiskelijoiden kokemaa yksinäisyyttä. Ja tämän hanketyön puitteissa ja sen kautta niin pääsin aika moneltakin näkökantilta tarkastelemaan tätä opiskelijoiden yksinäisyysasiaa, niin paljon ajatuksia ja kokemusta on siihen liittyen kertynyt. Mielenkiintoista. Korkeakouluyksinäisyyshän on ilmiönä tosi monimuotoinen. Voin nyt sanoa, että näin, tai voi varmaan sanoa näin, että monesti se musta tuntuu, että semmoisissa yleisissä mielikuvissa se yhdistetään siihen, että istut ruokalassa yksin, sul ei ole ryhmätyötilanteessa ryhmää, jonka kanssa tehdään, vaan meet sinne esimerkiksi Moodleen keskustelukanavalle kirjoittamaan, että mulla ei ole ryhmää, saanko tulla jonkun ryhmään. Tai sitten esimerkiksi, että vaikka ainejärjestö järjestää tapahtumia, niin sinne ei ehkä menee tai on menemättä sen takia, että ei tiedä, onko siellä ihmisiä, joiden kanssa viettää aikaa. Siinä monimuotoisuudessaan ja monipuolisuudessaan se on varmaan myös muutakin. Kyllä, ehdottomasti. Hyviä esimerkkejä toit esiin, että toki opiskelijoiden yksinäisyys voi näkyä just tällä tavalla, mitä säkin toit esiin. Mutta sitten se voi näkyä hyvin, hyvin monenlaisissa tilanteissa ja oikeastaan se tietynlainen haaste yksinäisyyden osalta onkin se, että me ei voida nähdä päälle päin ihmisestä, että kuka on se opiskelija, joka kokee yksinäisyyttä. Eli oikeastaan ihan kuka tahansa voi kokea yksinäisyyttä. Esimerkiksi vaikka sulla olisi niitä opiskelukavereitakin ympärillä. Voi olla, että sä et kuitenkaan ehkä koe, että pystyt olemaan täysin oma itsesi. Voi olla, että tuntuu, että et pysty ehkä niinku luottamaan niihin kanssa ihmisiin sillä tavalla, että sulla olisi sellainen turvallinen ja hyvä olla siinä heidän seurassaan ja kaipaa sitten ehkä semmoista niin kuin luottamuksellista ystävyyssuhdetta kuitenkin. Monesti me ehkä ajatellaan, että jos meillä on parisuhde tai perhettä tai muuten niitä verkostoja siinä omassa elämässä, niin silloin kaikki on jotenkin hyvin yksinäisyyden osalta, että sitä ei koettaisi. Mutta todellisuudessa näinkään ei ole. Eli yksinäisyyttä voidaan kokea, vaikka olisikin sitten parisuhteessa tai olisi niitä verkostoja. Esimerkiksi meilläkin oli tuossa meidän hanketyössä, niin eräs opiskelija osallistui meidän toimintaan ja hän kertoi, että hänellä on ihan 1000 määrin seuraajia somessa, mutta hänellä ei kuitenkaan ole siinä arjessa semmoista seuraa, että hän voisi ketään niin kuin pyytää vaikka, että hei, tuut sä munkaan kahville tai voitaisiko me yhdessä sun kanssa vaikka miettiä näitä opiskelujuttuja. Hänellä ei ollut semmoista ja hän koki todella kipeää ja voimakasta yksinäisyyttä. Eli tietyllä tapaa ehkä tämmöinen, niin kuin, meillä on erilaisia niin kuin stereotypioita siitä, että mitä se yksinäisyys on. Joo, tai ainakin sitä, että yksinäisyys ei ole sitä, että välttämättä sitä, että sä olet yksin, sulla ei ole ihmisiä sun ympärillä ja se on silleen ymmärrys, että se ei ole sitä, että sulla ei ole ihmisiä sun ympärillä, vaan se on nimenomaan kokemus esimerkiksi yhteyden puutteesta muihin ihmisiin. Kyllä.
miten korkeakouluyksinäisyys eroaa ehkä semmoisesta vaikka niin kuin peruskoulun tai toisen asteen aikana koetusta yksinäisyydestä tai niin kuin yleisemmin yksinäisyydestä? Onko sillä jotain uniikkeja erityisiä piirteitä? No tietenkin niin kun, ehkä se uniikkius syntyy just siitä tietystä elämäntilanteesta, johon se sitten opiskelijalla liittyy. Ja oikeastaan aika moni opiskelijakin sitä sanottaa, että ehkä on niin kun tullut korkeakouluopintoihin tosi suurin odotuksin ja ajatuksin siitä, että tämä on nyt se mun hetki ja tämä on nyt sitä mun elämän parasta aikaa. Elämän parasta aikaa, ton on kuullut vähän liian monta kertaa. No joo, kyllä. Eli ehkä siihen tavallaan niin kuin ne ylisuuret odotukset niin myös kasvattaa sitä ikään kuin just sitä omaakin odotusarvoa siitä, että miltä se oma elämä pitäisi näyttää ja miltä sen pitäisi tuntua tässä elämänvaiheessa. Ja sitten se voi ollakin tosi karu ja rankka pettymys sit siinä kohtaa, jos huomaakin, että hei hetkinen, että miksi tämä tuntuukin näin rankalta? Miksi mä en löytänytkään niitä samanhenkisiä ihmisiä täältä, että siinäkin tietenkin niin kuin yksinäisyyteenkin voi olla tosi monenlaisia polkuja ja hyvin erilaiset tekijät voi itse kullakin yksinäisyyttä aiheuttaa, että monilla voi olla jo vuosikausien kokemuksia, myös vaikka sieltä peruskoulusta asti siitä, että ei ole ehkä tullut ihan hyväksytyksi niin kuin porukoihin, ei ole kokenut jotenkin, että onko mä nyt riittävän hyvä, kelpaanko mä nyt jollekin kaveriksi. Ja voi olla, että sit sä oot niin kuin ajatellut, että siinä kohtaa, kun mä pääsen niihin korkeakouluopintoihin ja mulla on tavallaan mahdollisuus luoda nahkani uudestaan ja täällä mun opiskelualalla, niin täällä mä löydän just ne tyypit, jotka ajattelee asioista samalla tavalla kuin minäkin ja mä pystyn tavallaan ehkä jättää taaksekin näitä kipeitä aiempia kokemuksia. Niin siinä kohtaa, jos huomaakin, että hetkinen, että tässä ei oikeasti käynytkään näin, niin se voi olla ihan älyttömän raskasta ja vielä jotenkin entisestään vahvistaa sitä sellaista niin kuin erillisyyden kokemusta, että musta on jotain perustavanlaatuisesti vikaa, kun tämäkään ei tässä nyt onnistu. Se käy järkeen, tai siis kyllä mä tunnistan tuon esimerkiksi silloin, kun itse aloitti opinnot, että nyt mä pääsen niiden ihmisten joukkoon, jotka on niinku hakeutunut samalle alolle. Meillä on yhteisiä mielenkiinnon kohteita ja intohimoja niinku vaikka kasvatukseen, koulutukseen liittyen tai mikä se asia niinku omalla alalla esimerkiksi onkaan. Niin kyllä mä muistan, että se tuntui paineelta. Et nyt on jotenkin suoriuduttava. Niin. No jos miettii niitä korkeakouluyksinäisyyden vaikka ehkäisytyötä tai niinku, tukevaa työtä, mitä te olette nyt ry:ssä tehnyt silleen, että se on myös riviopiskelijana minulle näkynyt. Mahtavaa. Joo, niin ootteko te huomannut siinä, kun te olette tehnyt duunia opiskelijoiden kanssa, jotka on kokenut korkeakouluyksinäisyyttä ja kokee korkeakouluyksinäisyyttä ja sitten toisaalta olette tehnyt myös esimerkiksi korkeakoulujen kanssa yhteistyötä, niin ootteko huomannut, että on jotain semmoisia, niinku, miten se nyt on, ehkä kipupisteitä, että on jotain vaikka niinku ajankohtia, jossa tietää, että niinku tohon tulee painetta. Äsken puhuttiin siitä opintojen alusta tai sitten jotain muita tämmöisiä ajankohtia. Joo. No toi on tosi hyvä kysymys ja ollaan tunnistettu, että nimenomaan tämä opintojen alku vaikuttaisi olevan aika kriittinen ajanjakso. Eli tosi moni yksinäisyyttä kokeva opiskelija on meille sanottanut sitä, että kun tuli korkeakouluun, niin sitten tuntuu, että siinä alussa se oma huomio oli jotenkin vähän siinä, että hetkinen, että tarkastellaan vähän, että mihin mä oon nyt tullut, mitä nämä paikat on, mitenkäs täällä kuuluukaan käyttäytyy ja toimii ja mitä nämä opinnot multa vaatii. Sitten siinä kohtaa, kun on ehkä sellainen parisen kuukautta mennyt, niin sitten moni on niin kuin sanottanut, että siinä kohtaa alkoi tuntua sit siltä, että okei, että mä hallitsen tämän niin kuin perusarjen tässä opiskelussa niin kuin silleen suht ok. Nyt mä pystyisin vähän niin kuin alkaa katselemaan, että hei, ketäs muita tässä nyt onkaan ja mitäs kaikkea kivaa voitaisiin alkaa tekemään yhdessä. Ja siinä kohtaa onkin sitten ehkä tajunnut, että hetkinen, että mitäs tässä onkaan niinku tapahtunut. Että nämä kaikki muut opiskelijat, nehän on omissa porukoissa. Elikkä
tosi moni yksinäisyyttä kokeva opiskelija on meille päin sanottanut sitä, että tuntui siltä, että olisi pitänyt heti alussa ymmärtää ja osata ja varata aikaa ja niitä omia voimavaroja nimenomaan ehkä siihen, että nyt on se hetki, kun tutustut niihin kanssaopiskelijoihin. Ja ikävä kyllä, niin se tuntuu mustakin tosi karulta, mutta moni on sanottanut sitä, että nyt tavallaan kun siitä opintojen alkuvaiheesta on jo hetki vierähtänyt, niin tuntuu siltä, että ketään ei enää kiinnosta. Kukaan ei näe vaivaa sen eteen, että miten voisin tutustua toisiin vähän vieraampiin opiskelijoihin, miten voisin ryhmäytyä toisten kanssa. Ja moni kokee aika kipeänäkin sen, että sitten kun on ehkä niin kuin ne onnekkaat opiskelijat, muut opiskelijat, jos ovat onnistuneet löytämään niitä omia porukoita, niin jos sä koet sitä yksinäisyyttä, niin se voi tuntua niin kuin tosi vaikealta, että miten mä pääsisin mukaan tohon porukkaan. Ja siinä voi olla monia semmoisia ehkä niinku ihan sisäisiäkin esteitä sille, että se vaan tuntuu ylitse pääsemättömän vaikealta. Ja varsinkin, jos joskus on ehkä niinku kokeillutkin, että hei, että nyt mä teen aloitetta ja nyt mä lähestyn ja nyt mä vaikka aktiivisesti kysyn toiselta jotain tai pyrin menemään lounaalle yhtä aikaa. Ja jos on tullutkin vähän kokemus siitä, että okei, että ihan kun noi ei nyt kuitenkaan haluaisi mua tähän tai on muulla tavalla tullut torjuttu olo, niin se voi ehkä nostaa sitten sitä kynnystä, että uskallanko mä enää pistää itseäni niin kuin alttiiksi sille mahdolliselle torjunnalle. Ja tämä on mun mielestä semmoinen asia, että meidän pitäisi ehdottomasti niin kuin yhteisöinä ja korkeakouluina ja toimijoina, kun toimitaan opiskelijoiden kanssa, niin miettiä, että mitä kaikkea me voitaisiin tehdä, että me pystyttäisiin helpottamaan sitä ikään kuin vertaisuuden löytymistä pitkin matkaa niissä opinnoissa. Ja tietyllä tapaa mä ehkä niin kuin ajattelisin, että aika tärkeä tällainen ehkä niin kuin työelämätaitokin. Se ehkä on ihan itse kullekin, että vaikka mä ymmärrän tosi hyvin, että kun on löytynyt ne omat samanhenkiset ihmiset, niin totta kai sä haluat viettää niiden kanssa aikaa. Mutta sitten kuitenkin se realiteettihan on se, että kyllähän me elämässä päästään tekemään hommiakin tosi erilaisten ihmisten kanssa. Ja niin kuin ajattelisin, että ihan kelle tahansa se, että me tavallaan altistetaan itseämme jotenkin vuorovaikutukseen hyvin monenlaisten ihmisten kanssa, niin miten paljon me voidaan siitä itsellemme saada. Ja siksi ehkä niin kuin vahvasti kannustaisinkin siihen, että jos olet löytänytkin sen oman paikkas korkeakoulussa, niin pystytkö sä vähän jotenkin niin kuin avaamaan mahdollisesti sitä porttia niille tulokkaille, jotka mahdollisesti miettii, että vitsi, että olisipa ihana tutustua tuohon ihmiseen jotenkin tarkemmin. Että pystytkö sä antaa jonkun käden ojennuksen ikään kuin toiselle ihmiselle? Kyllähän se silleen, että jos luennolta lähtee, niin kyllä sä voit silti mennä niiden sun tuttujen kavereiden kanssa syömään ja sanoa ääneen, että hei, me mennään syömään, tuleeko joku mukaan? Kyllä, juuri näin. Ja aika pieni juttu kuitenkin. Kuitenkin aina pieni juttu ja sitten ehkä ei tule semmoista jotenkin ajatusta, että nyt pitää jostain luopua. Niin kuin on se sitten vaikka omien hyvien kavereiden kanssa hengaaminen, jotta voi tukea niin kuin sitä niin kuin oman yhteisön yhtenäisyyttä. Just näin. Mutta onhan toi siis rajua. Jos miettii, niin kuin korkeakouluopiskelijat on jatkuvasti nuorempia ja nuorempia ja monet itsenäistyy ekaa kertaa, kun ne tulee korkeakouluun, ne muuttaa ekaan omaan asuntoon ja sitten tulee uudet sosiaaliset normit ja kaikki ja heti pitäisi tajuta kiinnittyä siihen omaan ryhmään, niin kyllä se on mun mielestä se on jopa, vaikka niinku orientaatioviikoilla paljon, siis tuutorit esimerkiksi tekee hirveän hyvää työtä siinä, että niinku kiinnitetään huomiota siihen, että ryhmästä ei ihmiset niinku erkaannu ja niinku tuodaan porukkaa yhteen ja se on tosi, se on hirveän kaunista silloin, kun se onnistuu hyvin. Mutta sitten ihmiset tulee tosi erilaisista taustoista myös. Että jos on esimerkiksi perheellinen opiskelija, niin et sä pysty samalla tavalla osallistumaan vaikka orientaatioviikon tapahtumiin. Joo, kyllä.
Joo, ja tosi moni opiskelija myös sanottaa sitä, että kokee tai tunnistaa ehkä itsessään semmoisen myös ehkä niin kuin piirteen tai ominaisuuden, että on niin kuin hitaasti lämpenevä. Tosi moni kuvaa sitä just näillä sanoilla. Minä nostan käteni ylös, mä olen hitaasti lämpenevä. Niin, siis kyllä, juuri tämä. Ja sitten tavallaan, että jos olet tällainen hitaasti lämpenevä, niin sehän on täysin ymmärrettävää, että sä nimenomaan siinä alussa, kun olet jossain uudessa tilanteessa ja kokonaan uudessa elämän niin kuin vaiheessa, niin totta kai sul menee aikaa siihen, että sä ensin haluat niin kuin tarkkailla sit tilannetta, seurata, löytää vähän sitä askelmerkkejä ja sitä karttaa siihen, että miten tässä toimitaan. Ja kyllä mä niin kuin koen, että ehdottomasti niin kuin on tärkeää just, että me mietitään sitä, että miten me voidaan niin kuin yhdenvertaisesti rakentaa korkeakouluopinnoista semmosia, jotka palvelee ei vaan niitä nopeita reagoijia, vaan ihan kaikenlaisia. Eli tietyllä tapaa niin otettaisiin just huomioon se, että kaikki ei suinkaan heti pysty syystä tai toisesta jotenkin niin kuin hyppäämään heti sellaiseen niin kuin valmiin opiskelijan polkuun, vaan se oikeasti mä niin kuin suoraan sanottuna koen, että suurimmalla osalla se ei mene niin, että oltaisiin heti valmiita jotenkin opiskelijoita silloin ensimmäisten alkukuukausien aikana, vaan mä kokisin, että siinä on myös niin kuin iso voimavara just siinä, että kun ollaan kaikki yhdessä sen uuden äärellä, niin miten tärkeää se olisi jotenkin, että annettaisiin tilaa ja aikaa ja mahdollisuuksia sille, että voidaan olla hukassa jotenkin yhdessä tässä näin ja löytää sitä semmoista niin kuin hiljalleen sitä omaa paikkaa ja omaa tapaa toimia. Meillä nyt luonnollisesti puhutaan OPE-opiskelijoista, kun se on se meidän oma yhteisö täällä Soolissa. Ja OPE-opinnot on tyypillisesti, ei kaikkien tutkintojen kohdalla kaikissa korkeakouluissa, mutta tyypillisesti ja yleensä paljon on läsnäopetusta ja paljon on sitten yhdessä tekemistä. On ryhmätöitä, paritöitä, tämän tyyppistä. Ja voisin kuvitella, että nämä on ehkä kaksi semmoista niin kuin korkeakouluopintoihin liittyvää asiaa, jossa ehkä voisin nähdä, että tämmöinen korkeakouluyksinäisyyden kokemus korostuu. Joo. Ehkä sellainen niin kuin yleisin asia, mitä yksinäisyyttä kokevat opiskelijat nosti esiin semmoisena ikään kuin epäoikeudenmukaisena hetkenä, jonka he ovat kokeneet, on just tämä jako näihin pienryhmiin tai ehkä enemmänkin se jaon puute, sanotaanko näin. Elikkä sellaisiksi niin kuin kipeimmiksi hetkiksi, joissa se oma yksinäisyys niin kuin koettiin, että se tehtiin näkyväksi kaikille muillekin, niin on ollut sitten ne hetket, joissa on opettaja vaikka todennut, että hei, menkääs niihin pienryhmiin, ihan muodostakaa ihan omin päinne. Ota itsellesi ryhmä. Joo, juuri näin. Ja sitten kun sä et välttämättä tunne niitä ihmisiä, niin sitten se tuntuu siltä, että okei, että mä oon vähän tässä niinku häpeäpaalussa ja katsotaan kuka mut nyt kelpuuttaa. Eli se tavallaan ei myöskään niinku ehkä luo sitä parasta mahdollista lähtökohtaa sille yhteiselle ryhmätyöskentelylle, jos se jo lähtökohtaisesti tuntuu, että nyt me ollaan vähän niin kuin eri portaan väkeä tässä niin sanotusti. Eli tavallaan niin kun mekin pidettiin meidän hankkeen aikanakin paljon just koulutuksia korkeakouluhenkilöstölle ja eri toimijoille, niin korostettiin, että just tämä, mitä ehkä vähän tässä sunkin kanssa jo puhuttiinkin, että aika semmoisilla pienillä asioilla voi olla aika merkittäviä vaikutuksia, niin tämä on ihan tosi helppo ja pieni asia, mihin pystyttäisiin vaikuttamaan. Mulla on omakohtainen kokemus tämän tyyppisestä tilanteesta, mutta mä en tässä tilanteessa ollut se ihminen, joka jäi ilman ryhmää, vaan mä olin nimenomaan se, jolla oli valmiiksi, että okei, meillä on tämä 8 hengen ryhmä jo valmiina. Ei mahu enempää. Mä muistan, että mä oon opintojen alkupuolella ollut hyvin vahvasti sitä mieltä, että mä haluan opiskella niiden tuttujen tyyppien kanssa, kun mä tiedän, että me saadaan asiat tehtyä fiksusti, me saadaan hyvä numero kurssista ja kaikki on tyytyväisiä. Ja mä muistan, että mä oon ihan ääneenkin protestoinut sitä, että minkä takia meillä sitten oli yhdellä kurssilla silleen, että meille määrättiin ryhmät. Joo. Et mä olin ihan, että ei tää ole reilua, että nyt on kyse minun korkeakouluopinnoista, että mä en halua riskeerata näitä. Nyt tuli vahvoilla heittomerkeillä. Joo. Mutta
mulla se ryhmän opettaja sanoi hirveän hyvin, joka niinku tälle varsinkin opintojen loppupuolella, mutta muutakin opiskelijana käy niinku aivan päivänselvä asia. Niin hän sanoi, että ethän sä opettajana anna sun oppijoiden valita omaa ryhmää lähtökohtaisesti. Niin. Että minkä takia niin toimittaisi täällä, koska sitten hän nosti just näitä esimerkiksi niin kuin kaikkien kanssa on hyvä osata työskennellä ja on tärkeää, että ei tule just tämmöisiä niin kuin sosiaalisia oikeasti todella vaikean tuntuisia kokemuksia ihmisille, vaan täällä ollaan kaikki samalla pöydällä samassa. Niin kuin, tällä kurssilla ollaan yhteisellä asialla. Niin se oli jotenkin, se muutti mun näkökulman aika paljon. Niin. Joo. Onpa ihanaa jotenkin kuulla, miten hyvin sitten opettajakin on osannut jotenkin ehkä perustella sitä, että okei, että hei, tiedätkö sä, miksi tämä onkin tärkeä. Ja toi on musta tosi hyvä pointti ja niin kuin hyvä, että nostit tämän sunkin kokemuksen esiin, koska mä ymmärrän ton tosi hyvin ja mä uskon, että tosi moni pystyy samaistumaan tohon, että vitsi kun on löytynyt ne hyvät tyypit siihen, niin onhan se hirveän miellyttävää tehdä niiden omien tuttujen kanssa niitä hommia. Niin kuin säkin sanoit hyvin, että sitten kun tietää, että jokainen tekee myös sen osuutensa, ei tule riitoja, ei tule samalla lailla välttämättä niitä hankaluuksia aikataulujen sovittamisessa, kun tunnetaan tavallaan toisia jo entuudesta, pystytään ehkä ottaa niitä toisen elämäntilanteita huomioon jo paremmin ja näin. Niin toi näkökulma on niin kuin ihan älyttömän ymmärrettävä. Mutta on tosi iloinen tavallaan siitä, että miten sun opettaja niin kun nosti esiin. Että näin mä niin kun itsekin ajattelen, että se on tosi tärkeää, että jos me tehdään jotain tällaisia niin kun valintoja ja päätöksiä just vaikka siitä, että okei, että tällä kurssilla niin lähtökohtaisesti pienryhmät aina niin kun satunnaistetaan, että ei saa vaikka valita niitä että kenen kanssa se pienryhmätyöskentely tehdään. Niin se, että se olisi just nimenomaan perusteltu ja avattu, että hei, tiedätkö sä muuten, että tästä on ihan älyttömän iso etu sulle itselleskin. Että tavallaan niin kuin tuodaan just esiin sitä, että vitsi mieti, miten mahtava tilaisuus tämä on sulle itsellesi kehittää sun vuorovaikutustaitoja, missäpä duunissa niitä ei tarvitsettaisi. Niin tietyllä tapaa musta on tosi tärkeää, että jotenkin niin kuin puhutaan avoimesti siitä, että mitä hyötyä tällaisesta on, mitä haittoja siitä mahdollisesti voi olla, jos toimitaankin jollain toisella tapaa. Niin mä uskon, että silloin on niin kuin helpompi jotenkin niin kuin hyväksyä sitä ja ymmärtää sitä, että okei, että ehkä tämä nyt sit voikin olla ihan hyvä juttu. Ja sitten totta kai mä niin kuin ajattelisin, että myös sitten kun mitä enemmän tavallaan tuleekin sitä niin sanotusti sitä altistumista ja kokemusta siitä, että lähtökohtaisesti ei myöskään odoteta, että saisin aina itse valita ne, kenen kanssa työskentelen, niin sittenhän siitä tulee tavallaan niin kuin uusi normi. Että eihän tässä mitään. No niin, taas mennään tällä viisiin. Katsotaan, ketä tänään on siinä mun ryhmässä. Että tietyllä tapaa siihenkin sitten niin kuin helpommin tottuu, kun se ei ole se poikkeustapaus. Kyllä, ja sitten sillä vahvistetaan sitä, että tavallaan ainakin itse olen kasvanut ja oppinut siihen, että kaikki OP-opiskelijat on sitä mun yhteisöä. Että myös ne, ketä mä en tunne, että kun mä käyn kampuksella, niin kyllä mä ainakin yritän moikata aina kaikille vastaan tulijoille, mihin se on, välillä saa semmoisen hyvin oudoksuvan katseen, että en mä tunne sua ja joskus saa moikkauksen takaisin, ei siinä mitään. Et vahvistetaan sitä, että ei ole niinku meidän porukka ja toi porukka ja tälleen porukka, vaan on silleen yhteinen yhteisö, jossa sit toiset tuntee toisiaan paremmin. Joo. Ja sehän nyt on inhimillistä. Ja herkästi semmoinen argumentti, mitä nyt jos puhutaan vaikka tästä pienryhmäjaosta, mikä on aika paljon keskusteltu asia ja niin kuin ryhmätyöskentelyn osuus on korkeakouluopinnoissa tutkintoon katsomatta kasvanut ja siitä voidaan olla montaa mieltä, mutta se johtaa niihin tilanteisiin, jossa ollaan ihmisten kanssa ja ryhmäjaoissa useammin, niin monesti semmoinen, mitä kuulee niissä tilanteissa, kun ei saa valita omaa ryhmää, niin on epäreilua. Ja kuten äsken puhuttiinkin, niin se on niin kuin ymmärrettävä se näkökulma, että haluaa tehdä tuttujen tyyppien kanssa. Mutta haluan nostaa siihen niin kuin näkökulman, että ei sun tarvii vaikka täysin luopua niistä tutuista ystävistä. Sä voit ottaa vaikka yhden tutun kaverin siihen ryhmään. Ja sitten
kysyä, katsoa, onko muita. Tai ryhmät on jaettu ja sitten kysytään, että no onko joku, jolle ei ole ryhmää, niin itse voi olla se aktiivinen osapuoli siinä, että hei, tuu meidän ryhmään, joka sitten vähentää sitä niin kuin sosiaalista niin kuin yksinäisyyden kokemusta siinä tilanteessa, että saanko mä nyt tulla jonkun ryhmään. Joo, kyllä, ehdottomasti. Tosi hyvä pointti just, ja tossakin mun mielestä niin kuin hyvin teet näkyväksi sitä, että aika pieni Tosi teko. pieni. Ja tuossa meidänkin hanketyössä niin moni yksinäisyyttä kokeva opiskelija sanotti just sitä, että kumpa joku olisi edes joskus vaikka edes kysynyt, että hei, onko sulla ryhmää? Niin, onko sulla ryhmää? Miten sulla menee? Et jotenkin se yksinäisyyden kokemus korkeakouluopinnoissa, niin se voi alkaa näyttäytyä, jos se jatkuu niin kuin pitkäänkin, niin se voi alkaa näyttäytyä opiskelijalle itselleen vähän semmoisena, että onko mä edes olemassa täällä näin? Että onko mä vähän sellainen niin kuin haamu, joka... NPC. Mikä se on? Non-playable character. No just. Joo, hyvä. Mä opin taas uusia termiä. Mahtavaa. Mutta siis juuri se, että jotenkin tulee vähän siis se semmoinen fiilis, että huomaisiko kukaan, jos mä oisin vaan pois täältä. Ja muistan, kun eräskin opiskelija, niin kuin se jotenkin aika karulla tavalla jotenkin sanottikin, että jos mä nyt jäisin opinnoista pois, niin ensimmäinen taho, joka huomaisi sen, olisi Kela. Iskee sydämeen. Joo. Ja jotenkin tälleen taas omasta ammattinäkökulmasta, niin jos mä törmäisin omaan oppijaan, joka ajattelisi näin, niin kyllä mulla olisi hälytyskellot soimassa. Kyllä. Tosi lujaa. Kyllä. Nyt pitää monesta syystä olla huolissaan tämän ihmisen voinnista. Kyllä, juurikin näin. Ja tämä on ehdottomasti se tilanne, että mihin me ei toivottaisi, että kukaan päätyisi opinnoissaan, mutta ikävä kyllä opiskelijat kokee aika paljon yksinäisyyttä korkeakouluopinnoissa, eli tietyllä tapaa, jos nyt vähän niin kuin mietitään tätä, niin se korona-ajastahan me puhuttiin tosi paljon ja tiedettiin, että okei, nyt koetaan paljon yksinäisyyttä. Se oli kovasti, aihe oli monien huulilla ja paljon mun mielestä silloin tehtiinkin sitten töitä sen eteen, että sitten jos että me ei voida nähdä kasvokkain, mitä me voidaan tehdä jotenkin niin kuin verkkomuotoisesti, yhteisöllisesti, mitä ratkaisuja me tähän löydetään. Ja vaikka korona-aika oli siinä omassa omituisuudessaan niin hyvinkin haitallista ja vahingoittavaa, niin jos miettii, niin se hyvä puoli siinä tosiaan oli, että tultiin ehkä paremmin tietoiseksi siitä, että okei, että yksinäisyyttä koetaan ja koetaan myös korkeakouluissa ja okei, että onko tämä joku semmoinen asia, mihin meidän pitäisi niin kuin enemmänkin kiinnittää huomiota. Nyt kun koronasta on jo hetki vierähtänyt, niin tunnistan sen, että paljon vähemmän nykyään sit ehkä puhutaan. Ehkä monilla oli sit se ajatus, että no niin, että paluu normi arkeen, että nythän meidän ei tarvitse enää tietoisesti jotenkin tätä asiaa pohtia tai tietoisesti niin kuin tehdä mitään ekstra efforttia tässä, että asiat vaan loksahtelee kohdilleen. Niin. Ehkä siinä on taustalla taas sitä, että yksinäisyys hahmotetaan siinä, että sulla ei ole ihmisiä ympärillä enemmän kuin se niin kuin yhteyden puutteen kokemus. Kyllä, juuri näin. Kyllä. Ja sitten se jotenkin, koska se on vaikea aihe ehkä meillä niin kuin ihmisinä lähestyy ja meillä tulee ehkä se semmoinen fiilis, että apua, että enhän mä osaa sun ongelmaa ratkaista nytten, niin tulee vähän se semmoinen, että en mä nyt uskalla lähestyä ja ei me tästä nyt puhuta ja ollaan vähän niin kuin, että mitään ei oiskaan. Että vähän niin kuin ehkä lakastaan mielellään sitä asiaa maton alle, koska se on meille itselle niin hankala aihe. Koetaan syyllisyyttä siitä, että mä löysin niitä kavereita ja teekö mä nyt jotain väärin, onko mä aktiivisesti, aiheutanko yksinäisyyttä, että mä hengaan mun kavereitten kanssa, paljon tämmöistä. Hyvin, just näin. Että sä kuvaat tosi hyvin sitä, että niin erilaisia kokemuksia ja tunteita ja ajatuksia siihen liittyy. Ja ehkä, koska me tiedetään, että yksinäisyys on semmoinen asia, että oikeastaan ei varmasti ole ihmistä tällä maapallolla, joka ei jossain kohtaa elämäänsä kokisi yksinäisyyttä. Eli tietyllä tapaa se on myös asia, joka koskettaa meitä ihan jokaista tosi läheltä. Voi olla, että me ollaan lapsuudessa koettu teini-ikäisenä, nuorena aikuisena tai sitten keski-ikäisenä vanhuudessa ehkä tulee kokemuksia siihen liittyen.
Eli tietyllä tapaa se on myös asia, joka vähän ehkä meitä itseämme kauhistuttaa ja pelottaa tietyllä tapaa, että jos me ajatellaan, että okei, että joku muu voi kokea yksinäisyyttä, niin siinä on koko ajan myös se vähän se sellainen, niin kuin, että se olisi hirveä tilanne, jos mä olisin. Se voisin olla minä. Niin, kyllä. Ja se toki niin kuin vaikeuttaa just sitä semmoista, että niin kuin, jotenkin nähtäisiin tämä ehkä semmoisena niin kuin tietyllä tapaa aika niin kuin luonnollisena ja normaalinakin asiana, mikä meitä ihmisiä tietyllä tapaa ehkä yhdistää, vaikka yksinäisyyden kokemus itsessään ei yhdistä, vaan eriyttää, mutta tietyllä tapaa, että se on normaali ihmisyyteen liittyvä tunne ja kokemus, että siinä itsessään ei ole mitään hälyttävää. Että se on enemmänkin ehkä sellainen signaali ja merkki siitä, että hetkinen, että mulla on tarpeita mun arjessa, ne ei nyt niin kuin tavallaan tule täytetyksi. Nyt tarvitsisi ehkä tehdä jotain sille asialle, että saisin tavallaan ne tarpeet tyydytettyä sillä tavalla, että mulla olisi hyvä olla mun arjessa. Ja jos me jotenkin pystyttäisiin ehkä niin kuin yhteisöinä ja kanssaihmisenäkin niin kuin ajattelemaan se, että yksinäisyyden kokemus, niin se pyrkii viestimään tarpeista, niin silloin se on meille ehkä niin kuin tietyllä tapaa niin kuin lähestyttävämpi asia ja se ei ole ehkä niin pelottava ja meille niin kuin uhkaava asia, vaan se on semmoinen ehkä niin kuin, että okei, että tällaista sulla on ja onpa ikävää, että sä joudut kokemaan onko jotain, mitä mä voin omalla toiminnallani tehdä, että mä voisin helpottaa sun oloa. Paljon puhutaan yksinäisyydestä sinänsä silleen niin kuin abstraktina asiana ja sitten toisaalta ehkä, että tämmöisissä tilanteissa voi kokea yksinäisyyttä ja tälleen, mutta vähemmän mä kuulen ainakin itse keskustelua siitä, että miten vaikka yksinäisyyden kierrettä tai yksinäisyyden kierrettä voi katkaista tai yksinäisyyttä voi ehkäistä. Joo. Niin mua on kiinnostanut kuulla, että hei, mitä minä vaikka yksittäisenä opeopiskelijana tai mitä minä vaikka ainejärjestöni edustajana tai ihan vaan niin kuin kanssaopiskelijana, niin mitä mä voin tehdä? Joo. Kuinka paljon meillä nyt onkaan aikaa? Meillä on aikaa silleen, että mä saan editoitua tästä puolen tunnin jaksosta. Mä saatan varata tälle vähän ylimääräisiä minuutteja, kun on hyvä aihe. Mutta siis tosi hyvä kysymys ja sanoisin, että niinku tähän on tosi monia vastauksia ja paljon eri asioita, mitä voidaan tehdä, mikä on mun mielestä tosi myönteistä. Eli tietyllä tapaa ei ole vaan yhtä ainoata oikeaa asiaa, vaan on monia asioita ja ehkä jokainen voi sitten omassa elämässä ja arjessaan pohtia, että okei, että mihin mä oon valmis, mitä mä pystyn tekemään. Ja jos lähdetään ihan liikenteeseen siitä, että jos sä itse koet yksinäisyyttä ja pohdit sitä, että okei, että mitähän tässä mun tilanteessa voi tehdä, miten mä, niin kuin säkin sanoit, miten voi tästä kierteestä päästä irti, niin usein tällaiseenkään tilanteeseen niin ei ole sitä yhtä ainoata patenttiratkaisua, vaan se aika pitkälti niin kuin kumpuaa sieltä, että eka pitäisi lähteä liikenteeseen siitä, että mitkä ne on ne sun tarpeet. Mitä sä oikeastaan tarttisit elämäästä enemmän, mitä vähemmän, mitä sä kaipaat voidaksesi hyvin, koska yksinäisyyden kokemuskin, kun se voi johtua niin monenlaisista elämän tilanteista ja tekijöistä ja joillain se liittyy ehkä enemmän semmoiseen, että just että vaikka että muutin uudelle paikkakunnalle, en tunne ketään täällä nyt tässä kohtaa, miten saisin jotenkin löydettyä niitä omanhenkisiä ihmisiä tässä ja sitten toisella voi olla just, että se on ollutkin ehkä tavallaan niin kuin yksinäisyyden kokemus on ollut seuralaisena siinä omassa elämässä ja lähestulkoon aina. Eli ollaan hyvin erityyppisissä tilanteissa voidaan olla. Eli tavallaan se omien tarpeiden tunnistaminen ja monesti se on niin, että varsinkin kun yksinäisyys pitkittyy ja aletaan puhumaan haitallisesta yksinäisyydestä, eli yksinäisyydestä, jota koetaan melko usein tai jatkuvasti, eli tavallaan vähän niin kuin päivittäinen kokemus on se yksinäisyyden värittämä kokemus, niin usein silloin alkaa tapahtua muutoksia siinä meidän omassa tavallaan tiedonkäsittelyssä ja ajatusmaailmassa ja siinä, miten me erilaisia tilanteita tulkitaan ja millaisia mahdollisuuksia me ikään kuin siinä meidän omassakaan arjessa nähdään. Ja se on tosi luonnollista, koska me tiedetään tutkimuksellisesti, että näin alkaa tapahtua hiljalleen siinä ihmisen kognitiivisessa tiedonkäsittelyjärjestelmässä. Ja tämä johtaa siihen, että tutkimuksellisesti kaikista vaikuttavin tapa vähentää omaa
itse koettua yksinäisyyttä on vaikuttaa omiin ajatusmalleihin ja sosiokognitiivisten taitojen harjoittelu. Eli on tavallaan ihan luonnollistakin, että tavallaan, että mikäli et juurikaan pääse olemaan vuorovaikutuksessa ihmisten kanssa tai ainakaan sillä tavalla, miten sä ehkä kaipaisit ja tarvitsisit, niin tietyllä tapaahan myöskään ne vuorovaikutustaidot ja sosiaaliset taidot ei pysy samalla lailla ehkä yllä. Ei pääse kehittymään ne alueet, mitä ehkä niin kuin tarvitsisi kehittää. Meillä kaikillahan niitä löytyy, että kukaan meistähän ei ole täydellinen näissä asioissa. Ja monesti sitten siinä kohtaa ehkä se vaatii semmoisen niin kuin ikään kuin tietyllä tapaa ulkopuolisen tällaisen, miten se nyt sanoisin, tällaisen niin kuin panostukseen siihen, että koska monestihan se sitten se oma sisäinen kela lähtee pyörimään tiettyyn rataan ja sitä on aika vaikea itse tunnistaa ja nähdä, että siinä olisi mitään muunlaisia vaihtoehtoja. Eli tietyllä tapaa jo pelkästään se, että jos sulla löytyy joku läheinen perheenjäsen, onko sulla joku ystävä, joku sukulainen, joku luotettava henkilö siinä sun arjessa, jonne sä pystyt ylipäätänsä puhumaan sulle tärkeistä ja ehkä vaikeistakin asioista, niin olisi tosi mahtavaa, jos sä pystyt hänen kanssaan puhumaan myös siitä, että sä koet yksinäisyyttä, koska se voi jo itsessään auttaa se, että sä puhut toisen ihmisen kanssa, niin auttaa tunnistamaan sitä, että okei, mistä tässä mun yksinäisyydessä onkaan oikeastaan kyse, mitä mä niin kuin tarttisin voidakseni hyvin ja onko jotain asioita, ihan pieniäkin asioita siinä mun omassa arjessa, mihin mä pystyisin vaikuttaa. Ja toisen ihmisen ehkä sellaisena, kun toinen ihminen toimii peilipintana sille sun omalle pohdinnalle, niin sieltä saattaa alkaa löytymään ehkä niitä semmoisia vaihtoehtoja, että okei, ehkä tällaista pystynkin tekemään, tätä voin kokeilla. Ja on ihan luonnollista, että joskus se voi olla tosi vaikea puhua niille omille läheisille ihmisille ja sitten on just vaikka niin kuin meidän järjestössäkin meillä on tällaisia vertaisryhmiä ja tukikeskusteluja, missä pystyy sitten ulkopuolisen henkilön kanssa vaikka sitten keskustelemaan niistä aiheista ja mahdollisesti löytää niitä ratkaisuja pois sitten siitä vaikeasta tilanteesta. Mutta sitten sulla oli niin mahtavan laaja tämä sun kysymys, että mitä sitten esimerkiksi kanssaopiskelijana voisi vaikka nimenomaan, tehdä. Että se yksinäisyyden työ ei jää pelkästään sille yksinäisyyttä kokevalle. Ei, ja siinä ollaan tosi tärkeässä pointissa, koska missään nimessä se mun sanomakaan ei ole jotenkin se, että se olisi jotenkin niin kuin yksinäisyyttä kokevan opiskelijan oma vika, että olet toiminut jotenkin väärällä tavalla ja siksi koet yksinäisyyttä, vaan ehdottomasti tunnistan sen, että on niin paljon tässä meidän yhteiskunnassakin ja korkeakouluissa ja rakenteissa ja yhteisöissä paljon niitä tekijöitä, jotka vaikuttaa siihen, että korkeakouluissa koetaan tälläkin hetkellä todella paljon yksinäisyyttä ja tälläkin hetkellä 10 000 opiskelijat kokee yksinäisyyttä, eli en missään nimessä ajattele, että kaikki nämä 10 000 opiskelijat, että he olisivat jotenkin itse syypäitä tilanteeseensa. Et tässä on niin kuin, ja toisaalta tämä just tarjoaa niitä mahdollisuuksia just siihen, että okei, että ratkaisun mahdollisuudetkin on monenlaiset, eli just paitsi siellä yksilötasolla, niin myös siellä sitten yhteisö- ja rakennetasolla. Ja mun mielestä me ollaan niin kuin sun kanssa ollaan tässä jo niin kuin puhuttukin monia hyviä sellaisia käytännön juttuja, jotka oikeasti on aika monen ulottuvilla ja joita kannattaa ottaa ihan aktiivisesti hyötykäyttöön. Elikkä kun olet kampuksella, pyri ottaa katsekontaktia niihinkin kanssa opiskelijoihin, joita et välttämättä kauhean hyvin tunne tai puolituttuihinkin. Ihan siitä aika vähän on ehkä itsellä hävittävää siitä katsekontaktista, mutta se voi jo itsessään olla tavallaan, jos se, kehen sä otat katsekontaktin, onkin se yksinäisyyttä kokeva opiskelija, se voi olla hänelle se päivän ensimmäinen ja ainoa hetki, kun joku toinen ihminen ylipäätänsä niin kuin tunnustaa, että hei, mä näen sut, tossahan sä oot. Ja se voi auttaa vähentämään sitä kokemusta nimenomaan, mistä aikaisemminkin puhuttiin, että onko mä ihan näkymätön, huomaaks kukaan mua edes täällä. Eli katsekontaktia, hymyillään kun nähdään, voidaan kysyä kuulumisia, että hei, en olekaan nähnyt sua vähän aikaa. Mitäs sulle kuuluu? Tai just, että jos on menossa lounaalle, voiko vähän just silleen hihkasta, että hei, lounaalle ollaan menossa, että mukaan saa liittyä tosi mielellään muutkin.
Ja voidaanko esimerkiksi just jos ollaan niissä pienryhmätilanteissa, voidaanko vähän kysyä, jos huomataan vaikka, että nyt joku jää vähän ehkä ulkokehälle tässä tai me voidaan tietyllä tapaa, että jos meillä on itsellämme riittävän hyvä ja turvallinen olo, niin me voidaan tavallaan hyödyntää sitä meidän jotenkin niin kuin, ehkä vahvuutta siinä tilanteessa ja toimia ikään kuin proaktiivisella tavalla sitä toista ihmistä kohtaan, ikään kuin kutsutaan mukaan. Ja just nämä pienetkin teot, niin ne voi olla ihan älyttömän ratkaisevia. Ja ehkä vielä kannustaisin sellaiseen tiettyyn sinnikkyyteen, että jos olet vaikka kerran pyytänyt mukaan, että hei, saa tulla lounaalle ja just sillä hetkellä tämä kanssaopiskelija ei ole lähtenyt mukaan, niin älä luovuta. Se voi olla hänelle niin poikkeuksellinen tilanne, että toinen opiskelija aidosti näin toimii, että hän ei vaan oikeasti osaa toimia siinä tilanteessa. Hän voi mennä kotiin ja jälkeenpäin harmitella, että vitsi, siinä oli mun chanssi ja en muuten tarttunut. Mutta jos sä sitten vaikka seuraavallakin viikolla tarjoat sen, että hei, saa liittyä seuraan. Ehkä hän sitten jo uskaltautuu. Eli tietyllä tapaa just se, että se ei ole kuitenkaan paljoakaan sulta pois, mutta se voi olla ihan ratkaisevan tärkeä asia sille toiselle ihmiselle. Niin kannustaisin jotenkin siihen, että on paljonkin asioita, mitä voidaan tehdä. Kiitos, kun tulit kuuntelemaan Hei Ope-podcastia. Hei Ope-podcast on Suomen opettajaksi opiskelijoiden liiton eli tuttavallisemmin SOOLin podcast, jossa on tarkoituksena käsitellä opeopiskelijoita puhututtavia aiheita, esimerkiksi koulutuspolitiikasta tai erilaisista pedagogisista teemoista, jotka opettajan koulutuksessa saattaa jäädä vähän liian vähälle huomiolle. Jos sulla on mielessä hyvä idea tai aihe, mistä voidaan podcast-jaksoa pitää, niin voit slaidaa vaikka Instagramissa DM:ään tai laittaa sähköpostia. Molemmat löytyy meidän nettisivuilta sool.fi. Kiitos Anniina tästä jaksosta. Kiitos. Ja sulle kuuntelijalle hyvää päivän jatkoa, missä ikinä ja mihin aikaan saatatkin tätä kuunnella. Moikka! Moikka!